No niin, tällä videolla kerron, miten rakennetaan Padlet-seinä. Eli laitetaan osoiteriville normaalisti padlet.com ja tulee tämän näköinen aloitusnäkymä. Ja jos on jo tunnukset olemassa, niin painetaan tuolta oikealta ylhäältä kirjaudu. Ja jos ei, niin luodaan tunnukset tästä keskeltä. Mulla on jo tunnukset olemassa, niin painoin tuosta kirjaudu sisään. Ja 2 vaihtoehtoa voi luoda Google-tunnuksilla tai kirjautua sisään tai sitten Facebook-tunnuksilla. Ja tässä tunnuksen luomisvaiheessa kannattaa miettiä, että kummalla näistä haluaa jatkossa kirjautua sisään. Painan noin Google-tunnukset. Ja tästä salli. Ja nyt tämä tunnistaa mun tunnukset jo, niin pääsen tästä sitten suoraan tänne Padlettiin. Muuten se saattaa, jos ei ole kirjautunut Gmailiin tai Googleen sisään, niin kirjoittaa sähköpostin ja salasanan, niin pääsee sitten tähän näkymään. Eli tämä on se aloitusnäkymä. Täällä on hallintapaneeli, on tämä näkymä, mikä aukeaa, kun kirjaudutaan sisään. Ja tässä hallintapaneelissa näkyy viimeaikainen toiminta, mitä täällä on tapahtunut Padleteissä ja omat Padletit. Kaikki omat Padletit näkyy tästä kohtaa, mitä mä oon tehnyt. Eli tästä linkistä voi sitten valita, mitä olen jo aiemmin tehnyt. Ja sitten voitaisiin katsoa vielä asetukset. Löytyy tästä. Ja asetuksessa on mun omat tietoni. Ja täältä sitten voitaisiin katsoa 2 kohtaa vähän tarkemmin. Täällä on tämä käyttäjänimi. Ja tätä voi joskus olla tarve lyhentää. Mullakin on nyt Jonna V. Tämä on se, mikä näkyy sitten tämän Padletin osoitteessa. Tämä käyttäjänimi, kun laitan tätä linkkiä opiskelijoille. Toinen asia, täällä on kielivalinta. Kannattaa vaihtaa tähän suomeen. Niin on helpompi näitä lukea. Ja sitten päivitä. Seuraavaksi katsotaan uuden Padlet-seinän luominen ja sen asetukset. Eli täällä oikealla ylhäällä on tämä plussa, luo uusi. Painetaan siitä ja täältä tulee oletustaustakuva ja otsikko. Ja näitä kun lähdetään muokkaamaan, niin painetaan täältä rattaan pyörästä. Ja tuohon mä voin kirjoittaa otsikkokohtaan Padletin otsikon. Esimerkiksi työssäoppimisen palaute. Ja tuohon voi laittaa sitten kuvauksen tai sitten esimerkiksi ryhmätunnuksen. Ja seuraavaksi valitaan asettelu, eli täällä on 3 vaihtoehtoa. Tämä vapaasti tarkoittaa sitä, että opiskelijoiden kommentit näkyvät. He voivat klikata tähän Padlet-seinään mihin kohtaan vaan ja se kommentti tulee siihen. Ruudukkokohdassa voi laittaa esimerkiksi valmiita kysymyksiä tänne järjestykseen ja opiskelijat vastaa sitten niihin kohtiin niiden alle. Ja tämä virta tarkoittaa sitä, että opiskelijoiden kommentit menee sitten tähän järjestykseen pötköön. Ja tämä virtanäkymä näkyy mobiililaitteilla varmaan parhaiten opiskelijoilla, että nämä kommentit ei mene päällekkäin. Toki opettaja pystyy sitten tässä, jos valitaan tämä vapaasti asettelu, niin tässäkin sitten siirtelemään niitä opiskelijoiden kommentteja, jos ne menee päällekkäin. Taustakuva saadaan valittua täältä. Täällä on vielä lisää monta vaihtoehtoa. Ja sitten tästä lisää oma saadaan myös oma valokuva laitettua Padlet-seinän taustaksi. Sitten kun muutokset on tehty, niin tallennetaan ja suljetaan. Ja seuraavaksi voitaisiin katsoa Padletin jakamista ja yksityisyysasetuksia. Se tulee täältä jaa. Ja ensimmäiseksi näyttää tämän yksityisasetuksen ja mä oon yleensä ottanut tämän salaisen.
eli se ei näy muuten kuin linkin kautta. Eli jätän nyt ton oletuksena olevan salainen kohdan tuohon. Tästä kohtaa voidaan lisätä vaikka työkaveri jakamaan tätä Padlettia laittamalla tähän sähköpostiosoite, henkilön sähköpostiosoite, ja sitten tästä voi jakaa hänelle oikeuksia, eli voi sitten lukea, kirjoittaa tai sitten valvoa tätä Padlettia. Ja sitten voidaan katsoa sitä jakamista. Eli jakamisessa on monta eri tapaa. Täällä on jo oletuksena tehty QR-koodi tästä Padletista, jonka voi sitten tuosta tulostaa esimerkiksi paperille. Tai sitten näyttää opiskelijoille, heijastaa vaikka tykillä sitten kankaalle, ja opiskelijat saa tästä sen kännykällä otettua ja päästyy suoraan Padlettiin. Sitten voidaan jakaa Padlet sähköpostiin painamalla tästä tai sitten Facebookissa. Tätä on itse käyttänyt paljon, että on jakanut suoraan ryhmän Facebook-seinälle linkin tänne Padlettiin. Lisäksi me voidaan kopioida tämä osoiterivi täältä suoraan, eli tämä on linkki Padlettiin. Eli kopioidaan ja liitetään se sitten esimerkiksi Moodleen tai verkkokurssille tai sähköpostiin tätäkin kautta. Sitten kun linkki on jaettu opiskelijoille, niin voidaan alkaa yhdessä rakentamaan tätä Padlet-seinää. Tämän voi tehdä vaikka oppitunnin aikana sillain, että opettaja heijastaa tämän näkymän tykillä, videotykillä opiskelijoille, ja opiskelijat sitten omilla mobiililaitteillaan kirjoittaa joko tuplaklikkaamalla tänne seinälle tai sitten tuolta plussasta. Ja tähän kommenttiin tulee otsikko ja sitten tämä varsinainen teksti. Ja opiskelijat yleensä kysyy aina, että tarviiko laittaa otsikkoa. Ja jos haluaa vaikka nimellistä palautetta saada, niin silloin voi pyytää laittamaan tuohon oman nimen tuohon otsikkoon esimerkiksi ja tähän sitten sen palautekirjoituksen. Ja jos ei tätä omaa nimeä kirjoita, niin ne näkyy nimettömänä kaikki. Täältä sitten voidaan lisätä sisältöä, voidaan lisätä kuva omalta koneelta esimerkiksi tai äänitiedostoa tai videota. Ja täällä oikeassa yläkulmassa on roskakorin kuva, niin siitä saadaan poistettua aina viestit. Ja opiskelijalla on oikeus muokata tätä omaa kirjoitusta ja poistaa se, ja opettajalla on sitten oikeus muokata ja poistaa muidenkin viestejä. Näytän nopeasti vielä tuon kuvan lisäämisen tänne omaan kommenttiin, eli tuosta kameran kohdalta klikataan ja tähän voi laittaa suoraan linkin netistä. Tähän voi vetää tiedoston omista kuvatiedostoista. Esimerkiksi laitetaan toi bakteerin kuva sinne. Tai sitten voidaan valita täältä omalta koneelta tiedosto. Eli valitaan vaan kuva ja sitten avaa, niin se menee sinne. Mutta nyt toi mun vetämä kuva latautui ja se kysyy aina, että näyttääkö hyvältä. OK, ja sinne meni. Eli tässä on vaan mielikuvitus rajana, miten tätä Padlet-seinää voi hyödyntää ja käyttää. Mutta tässä lyhykäisyydessään asetuksista ja vinkkeistä, miten luoda oma Padlet-seinä. Sitten vaan kaikki testailemaan.